Mä oon Margareta Fellman-Hämäläinen, perheterapeutti Lohjan tukipalveluista. Ei kuulu. Jaha, nyt kuuluu. Margareta Fellman-Hämäläinen, perheterapeutti Lohjan tukipalveluista. Ja me ollaan Lohjalla kehitelty tämmöistä perhetyön ja perhekuntoutuksen mallia, jossa käytettäisiin samoja elementtejä joka hoidon ja kuntoutuksen tasolla. Ja kaikille perheenjäsenille. Ja yksi, jota me olemme jo opetelleet sitten yhdessä koko työryhmän voimin, siellä tukipalveluissa on integraation psykoterapia. Kumpi on se, kumpi näistä? Ihan kumpi vaan, koska se on sama sisältöinen. Okei, otetaanko tämä power? Joo, sitä, mutta sitten ottakaa kotiin se PDF, kiitos. Joo, niin jos sen edellisen. Anteeksi, joo, ei mitään. Joo. Niin lähtökohtainen ajatus integraation psykoterapian käytöstä, niin kuin täällä paljon on tänään sanottu, niin oleellista on hyvinvoivat ihmissuhteet niin aikuisten kuin lasten hyvinvoinnille. Ja tämä sitaatti. Anteeksi, tämä menee nyt, mutta jos ei haittaa. Jatkaa, niin tuosta mä vaan. Joo. No, pikkusen se häiritsee. Mutta mä oon pahoillani. Tuossa meillä etukäteen. Joo, mä en tiennyt, että se piti olla. Joo. Joo, hyvä, kiitos. Ja mistä kohti tuosta painellaan? Joo. Okei, okay. Käännöstävä. Joo. Niin pieni sana Lohjasta, eli siellä me ollaan ajateltu siellä, että sama malli, samat työmenetelmät voisi olla käytössä kevyemmissä tuen tarpeissa ja myös sitten vaativimmassa. Ja tässä oli paljon puhetta tästä psykoterapeuttisen nimikkeen käytöstä. Tässä kohtaa se on perusteluna sille, että silloin kun on erittäin moniongelmaiset tai vaativahoitoiset perheet tai niin pitkäaikaiset pulmat, että esimerkiksi erikoissairaanhoito ei onnistunut sen auttamaan, niin silloin meillä on tämä palvelu. Ja siinä yhtenä muotona on tämä integraation psykoterapia. Mä vähän loikin nopeammin. Perusajatus integraation psykoterapiassa on se, että sosiaaliset roolit ja ihmissuhteet on keskeisiä terveyttä ja hyvinvointia ylläpitäviä tekijöitä. Eli kokonaisterveys liittyy meidän vuorovaikutussuhteisiin. Siitä on Stephen Porges saanut Nobelin paljon autonomisen hermoston toiminnan ymmärtämisestä. Integraation psykoterapia taas tietää, että elämäntapahtumat vaikuttavat ihmissuhteisiin ja vointiin. Ja sitten taas, kuinka me voimme vaikuttaa siihen, mitä me kyetään olemaan ihmissuhteissa. Ja tämä on integraation psykoterapian ydin, ja se istuu tavattoman hyvin sitten perheiden kanssa työskentelyyn. Mutta se asettuu myös työntekijän ja perheen yhteistyöhön. Kuinka me voimme olla riittävän turvallisia, kun me ollaan tekemisissä perheen kanssa, joka usein on monella tavoin traumatisoitu. IPTn tavoitteet on se, että vointi ja toimintakyky paranee. Ja se on sitten, että ihmissuhteita tutkimalla. Ja samaan aikaan pyritään poistamaan esteitä hyvän vuorovaikutuksen välillä. Ja rakennetaan vastavuoroisia tukea antavia ihmissuhteita. Et se on kaksi rattailla ajamista. Tässä on sama asia, mutta tässä oleellinen, menee vähän nopeammin. Oleellista on se, että IPT:ssä käytetään paljon yleisiä psykoterapiamenetelmiä, mutta nämä tehostaa terapeutista työskentelyä ja ylläpitää toivoa. IPT poikkeaa muista psykoterapioista myös siinä, että ei tarvitse olla pitkäaikaisen terapiakoulutuksen käynyt, vaan riittää sosiaali- tai terveydenhuollon peruskoulutus ja integraation psykoterapian koulutus, joka on nopea, helppo oppia ja tehokas. Tämä on tämä sama asia, mitä sanottiin. Tapahtumat vaikuttavat meidän vointiin. Jokainen tietää, että jos jotain ikävää tapahtuu, se vaikuttaa välittömästi siihen itsetuntoon, vointiin ja kokonaisolemiseen. Ja sitten se, miten me voidaan vaikuttaa siihen, miten me tullaan toimeen toisten kanssa. Itsetuntoon muun muassa välittömästi. Tämä on trauma.
puolelta. Eli jos pitkään on vaikeissa ihmissuhteissa, niin se vääristää meidän koko aivosysteemin tilannetulkintaa. Eli helposti tulee kielteisiä minäkäsityksiä, kielteisiä kokemuksia ympäristön suhtautumisesta meihin. Ja se voi johtua puolustuskäyttäytymisen tilanteessa, jossa ei ole vaaraa. Ja sitten taas toisaalta tiedetään, että hyvin traumatisoituneissa tai vaikeissa olosuhteissa olevat ihmiset, jotka on jäänyt vaille huomiota tai joita on kaltoin kohdeltu, niin he saattaa ylläpitää sosiaalista kanssakäymistä vaarallisessa ympäristössä. Hälytyskellot ei soi. Tämä selittää, minkä takia joskus on vaikea poistua suhteista. Sitten kaikille ihmisuuden vaikeuksilla on kerrannaisvaikutuksia. Ja ne kerrannaisvaikutus pahentaa ongelmia. Ja usein perheet, kun ne tulee kuntoutukseen, me nähdään se ilmitilanne. Ja helposti tulee ajatelleeksi, niin kuin psykiatriskin valitettavasti, että aha, vähän toivotonta. Ja sen sijaan, jos katsoo interpersonaalisen terapian silmälasien läpi, niin lähdetään tutkimaan, mikä on se alkusyy siellä, joka on johtanut kuormittuneisuuteen, joka on johtanut vuorovaikutuspulmiin. Ja silloin saadaan ihan toisenlainen näkökulma. Samoin perheet lähtee automaattisesti mukaan siihen, koska silloin heitä vihdoinkin ymmärretään. Ja sitten tietysti se, että hyvistä ihmissuhteista saa tukea ja apua silloinkin, kun asiat ovat huonosti. Perheillä ja joskus viranomainen on se ensimmäinen ainoa auttaja. Tämä on yleisesti, IPT on osoittanut tehonsa ympäri maailmaa masennuksen, bulimian ja posttraumaattisen stressihäiriön. Tämä on maahanmuuttaja työtä tekeville hyvä tieto. Ja tässä on muuten sitten yksilö- ja ryhmäsovelluksia, mutta se teho on kontrolloidun tutkimuksella toteen näytetty monissa asioissa. Tässä mitä hyötyä IPT:stä on? Mä oon oikaissut perhekuntoutuksen tavoitteet niin, että siihen tuetaan hyvinvointia ja edistetään hyvää perhe-elämää. Ja IPT luo yhteistä ymmärrystä just tällä, että miten tähän on tultu. Mitkä vuorovaikutustekijät ylläpitää vaikeuksia. Ja silloin syyllisyys ja myös meidän työntekijöiden tuomitsevuus vähenee. Myös itse tuomitsevuus vähenee. IPT on hauska siinä, että soveltuu kaiken ikäisille perheenjäsenille. Sitä voi modifioida jopa vauvaperheille, mitä vauvasi tarvitsee. Mutta pääsääntöisesti aika pienet lapset pystyy sanomaan, kun äiti leikkisi munkaan enemmän, kun ei ne raageisi ja niin edelleen. Kyllä lapset tuo esiin. Ja silloin päästään tutkimaan sitä, että on ihan täysvaltaisia. Ja tässä on tavoitteena se, että pulmallista reagointitapojen tilalle vastavuoroisuuteen tukea. Toivo on ihan sisäänrakennettu IPT:ssä. Ja tässä mä toistan sitä, että tässä edelleenkin nähdään, vaikka pulmat olisi jatkunut pitkään, niin se, että henkilöt ja perheet nähdään sellaisina, jotka ovat jollakin tavalla joko elämänhistoriallisten olosuhteiden takia olleet tilassa, jolloin he eivät kyenneet parempaa. Että se ei ole mitään, mitä ei voitaisi korjata. Ja usein nopeastikin. Ja näitä strategioita voidaan tosiaan käyttää, mutta ei mennä niihin lähemmin, mutta me joutuisi kouluttamaan. IPT käyttää paljon psykoedukaatiota, joka pitää sisällään tietoa, se luo ymmärrystä ja toivoa. IPT:ssä aina korostetaan, että ans olla, kyllä tästä selvitään. Ja niin sinne sitten selvitäänkin. Muistaakseni Marshallinenhan on tämä epävakaiden dialektisen käyttäytymisterapian guru. Ja hän on todennut, että ihminen kykenee muutokseen vasta koettuaan tulevansa ymmärretyksi. Ja se on niin äärimmäisen hieno oivallus. Ja toteen näytetty monessa työskentelyssä. Ja IPT luo sitä ymmärrystä. Sitten lisää tähän biologiseen perustaan, että se ei ole pelkästään mielenterapiaa, vaan turvallinen kanssakäyminen luo fysiologisen tilan, joka edistää terveyttä, kasvua ja palautumista. Ja tässä voidaan ajatella, että voidaan käyttää myös paljon somaattisia sairauksia yhteydessä. Mistä saa tukea niin, että kokonaisvointisi voi elpyä? Että tämä on niin jotenkin lähtökohtaisesti niin tärkeää, että meillä on turvalliset ihmissuhteet. Ja vastaavasti, jos on turvaton olo, joutuu puolustustilaan. Joko se tuntuu fysiikassa, tai sitten se tuntuu tilanteessa. Kaikki tietää, miten defensiivisiä on nämä, usein nämä lastensuojelun neuvottelutilanteet, missä perhe kokee olevansa
arvosteltu kohde ja niin edelleen. Et silloin tämä on aika tärkeä asia, että me pystytään luomaan turvallinen olotila siellä. Sitten tämä turvattomuuskoetus ja sidoksi, minkä minä sanoinkin, niin ihmiset ei usein pysty eroamaan, koska se sidos on tärkeämpää olla edes yhteydessä johonkin, mutta usein myös liian turvattomia parantaakseen suhdetta, neuvotellakseen uusiksi niitä epäkohtia, joita suhteessa on. Hyvin tavallista lapsille. Eivät lapset kehtaa tuoda esiin, niin kuin tässä edellisessä puheenvuorossa sanottiin. Ja sitten pienet lapset eivät voi valita olosuhteita. Sen takia heitä täytyy auttaa. Tässä on käytännön kokemuksia. Tämä edistää koko perheen toimintakykyä, vuorovaikutusta ja myös yhteistyötä yhteiskunnan toimijoiden kanssa. Kaikki perheet, jotka on enemmän tai vähemmän ollut tämän meidän kuntoutuksen tai tämän tapaisen kuntoutuksen piirissä, on korostanut sitä, että on tullut hyvä yhteistyö. Ja kun tulee hyvä yhteistyö, niin usein myös sosiaalistuneisuuden aste kohoaa. Että nämä meidän vaikeahoitoisimmat perheet, jotka usein on... kiitos. Onko toi 5 minuuttia vielä? Joo. Kato ihme, me pidin niin kiirettä. Että se on mielenkiintoinen ilmiö, että nämä, voisiko sanoa jo asosiaalisiksi luokitellut perheet, niin kuntoutuksen edetessä niin se sosiaalisuuden aste lisääntyy myöskin, koska silloin ihminen alkaa kokea olevansa täysivaltainen yhteisöjäsen myöskin. Ja nämä perheen keskinäiset suhteet, kaikki on kokenut niiden lähentyneen ja jännitteiden ja ristiriitojen vähentyneen. Yhtäkään negatiivista kokemusta ei. Tämä on meidän työntekijöiden kommentteja ennen kuin he ovat varsinaisesti päässeet käyttämään, mutta koulutuspäivien jälkeen. Mutta ihan samansuuntaisia, mä oon tehnyt muualla tätä aikaisemmin nyt Lohjalla. Niin valo ja toivoa, voitte lukea näitä, niin mun ei tarvitse lukea niitä ääneen. Mutta nämä on tämän IPT:n strategioiden mukanaan tuomia. Että sitä on vaikea nyt ehkä esittelemättä sen laajemmin sitä menetelmää, mutta se koko menetelmä lähtee siitä hyvästä yhteistyöstä ja siitä toivon ylläpitämisestä. Tämä nyt on ihan vain kevennykseksi tässä, mutta tuo kaikki osaa varmaan sen verran englantia, että osaa se lukea. Mutta tämä tietoisuuden lisääntyminen on ehkä tässä se oleellinen asia ja siinä, että miten se voi edellyttää auttaa henkiseen kasvuun. Sitten tulee pakollinen vitsi. Tämä on oleellinen, jotta tämän seuraavan ymmärtää. IPT siis korjaa hyvin pitkälle virheellisiä tilannetulkintoja ja auttaa parempaan vuorovaikutukseen. Tämä on Hesarista joitakin vuosia sitten, silloin oli tämmöinen. Näettekö te vai luenko ääneen? Ensimmäisessä kuvassa, miksi emme ymmärrä toisiamme, on otsikko. Ja näin vaimo kuuli lukee laatikossa ja vaimolla vähän hapan ilme ja mies sanoo hänen selkänsä takana. Sinun osasi on ottaa huomioon minun tarpeeni ja keskeyttää omat puuhasi, olitpa sitten tekemässä mitä tahansa, kun vaimo juo sinne kahvia. Näin mies sanoi. Ja tässä on jo sitten kuvallisesti ilmoistu, että tilanne on rauhallisempi. Kulta, onkohan meillä enää varaparistoja? Toivottavasti olisitte nähnyt sen, koska se on oleellinen. Mutta nämä tulkinnat, riippuen siitä, mikä aiemmat kokemukset, niin kuin tässä voisi ajatella, tai sitten puolison masennus tai mikä tahansa johtaa tämmöiseen. Ja kuinka tämmöiset voi jäädä pyörimään suhteessa, niin aikuisten kuin lastenkin välillä. Tämä on kaikille todennäköisesti tuttu. Mä laitoin sen tähän vaan muistutukseksi siitä, että jos haluaa miettiä, mihin kaikkiin näihin vuorovaikutus vaikuttaa? Mä en löytänyt yhtään kohtaa. Se on tämä tuttu Bentovi Milleri. Sitä nyt, se löytyy kaikkialta, että siihen ei tarvitse mennä enempää. Voidaan mennä kysymyksiin. Siinä on kirjallisuus. Kiitoksia. Tämä on vähän tämmöinen pikaisin. Kiitos. Joo. Onko kellään mitään kysyttävää tästä hieman hektisestä? Joo.
Okei, kiitos ihan mahtavasta, innostavasta puheenvuorosta. Todella lapsi- ja perhelähtöinen menetelmä. Ja sä viittasitkin tuossa, että muuten joudun teidät kohta kouluttamaan. Niin nyt kysynkin siitä, että miten tähän voi kouluttautua. Koulutatko sinä? Minä muun muassa koulutan. Meidän yhdistys kouluttaa, eli dynaamisen integraation psykoterapian yhdistys, mutta tiettävästi kukaan muu ei kouluta sitä lasten suojelun kontekstissa, koska se vaatii vähän omat sovelluksensa. Tämä on yksilöterapian muoto lähtökohtaisesti, myös ryhmäterapian muoto, mutta lastensuojelun ehkä, mitä se nyt sanoisi, lastensuojelun kentällä toimittaessa niin tarvitaan ehkä vähän erityisosaamista. Kiitos. Onko muita kysymyksiä? Me ollaan tuotu tuossa LAPE-hankkeessa tosi vahvasti lastensuojelun kentälle nyt tällaisia perheterapiasta peräisin olevia systeemisiä toimintatapoja, narratiivisuutta, dialogisuutta. Siinä on paljon samaa, mutta miten sä niin kuin näiden yhteyttä tai eroja kuvailisit? Ja sopiks nämä niin kuin yhteen jotenkin ajatuksina tai orientaationa? Sullivan on teoreetikko, joka on yksi näistä kiintymyssuhdeteoreetikoiden ohella interpersonaalisessa taustateoriassa. Tämä ei ole ristiriidassa, tai vuorovaikutus ei ole ristiriidassa minkään muun menetelmän kanssa. Että tämä ja se, miten sitä nyt ollaan lähdetty kehittämään enemmän biologiseen suuntaan lastensuojelun kentälle. Me ollaan kehitetty siellä Borgesin teoriaan, eli autonomiseen hermostoon pohjautuvaa mallia, niin että se saataisiin diagnoosi vapaaksi. Ilman muuta kaikki nämä perheterapian menetelmät, kaikki monet, ei tämä estä myöskään kognitiivisia eikä mitään muitakaan, koska nehän on kaikki vähän miltä kanavalta tullaan ikään kuin keskusteluun. Mutta tämä on neutraali pohja, arvopohja. Se on biologinen kokemus siitä, kuinka uskallan olla toisen lähellä. Miten pystyn olemaan assertiivinen ja tuomaan esiin omat tunteen ja tarpeen. Et se on hyvin yksinkertaisesti. Ei se voi olla ristiriidassa minkään kanssa. Kiitos kysymyksestä. Kiitos. Tack, Margareta. Då ska jag näst be upp Krista Lyra och Sari Räty, ledande socialarbetare respektive social handledare, båda från Borgå, som ska berätta för oss om Vankuri.